Niin, selostamo. Joko siellä ollaan slaavikyykyssä vai mikä on tilanne? Piti kysyä Juhikselta vielä loppuun, että syökkö näin jäkälää, mutta se jäi kysymättä. Normaalisti vieressäni tässä kohden on puolituristi, mutta nyt vierelläni on täysituristi. Kyllä, köyhän miehen Esko Seppänen, epäsomeguru. Mutta sain juuri tekstiviestin, että Jokerit Sapko 05 peli päättyy Jokereiden voittoon 6-2. En siis Twitter-viestiä, vaan tekstiviestin. Kyllä, tämä lähtee ihan laukalle tämä juttu, mutta tämä pitää... Oi, ei tässä ole mitään järkeä enää. Nyt lähti kaverilta vähän lapasesti. Joo. Oliko vielä jotain vai? Ei todellakaan. Antti, oliko jotain vielä? Sano jotain vielä. se oli paketoitu sieltä. Joo, erikoinen, mutta ihan Joo. hauska. 05 voitti Jokerit. Ja Kumpi se muuten voitti, Sapko vai Jokerit? Jokerit se taisi olla, kun voitti. Se oli tää Aaltosen rennon letkeys tarttu tänne asti sieltä. Kyllä, joo. Pitää mennä vähän pallauttelemaan.